Hillitön. Beba. Hoi, hoi, moikku. Mulla on vähän tämmönen ressi. Mulla on varmaan paniikki, kohtaus. Ja mulla on niinku ollut tässä viime viikolla alkanut kunnolla oireilemaan se. Eli mä oon mennyt tukehtua ja se ei ole oikein mitenkään miellyttävä tunne. Ja se tapahtuu 4 aikaa yöllä. Niin ei pystynyt enää nukkumaan hyvin, koska tuntuu, että se tulee uudestaan. Ja nyt tänä päivänä on ollut vähän sama juttu, että pyörryttänyt ja silmät heilunut pelikoneessa ja tärisyttänyt ja näin poispäin. Että mitä hemmettiä. Varmaan pitää lähteä lääkäriin tämä asiantuntija. Saa vähän selkeyttä, onko tämä paniikkikohtausta vai ei. Mutta vähän oireet vaikuttaa siltä, että on. Ja se ei ole mukavaa varmaan johtuneen isän kuolemasta, että nyt on laukassut sen pahemmin. Toivotaan, että menee pois. Ja tuleva viikko alkaa, työt alkaa uudestaan, miksi mä sanon uudestaan. Mut kuitenkin keskiviikkoa torstai vedetään töitä ja sain vaihdettua työajan 8, että pääsen yhden tyypin kyyvillä samaan työpaikka, missä hänkin on, niin me ollaan samassa paikassa. Ja synttärit meni hyvin, kuten näitte videosta. Siinä ei kyllä kaikkea ollut, ei raaskinut laittaa, koska oli liian hullua menoa. Ja joulukalenteri on tulossa. Osanottajia on ollut hirveästi siihen, että kyllä teette. No minähän perhana teen. Ja siihen on tulossa yllätyksiä. Näette sitten. Mä alan vähän vuntsimaan sitä asiaa ja näin poispäin. Ja sitten mä oon alkanut suunnittelemaan jo jouluruokia. Ruoka on hyvää. Joo. Eli mä suunnittelen varmaan jouluruvan meidän suvulle ja katsastetaan mitä herkkuja siellä tulee. Mä varmaan kuvaan sen jouluaaton ihan näin, että se on 24. luukku, että sitten näette, millaista meidän joulu on. Ja toivon toivomuksia lisää, että mitä teen teille tai teidän iloksi videoita, koska ei nyt jaksa päässä oikein kiehuttaa näitä ajatuksia. Mutta mä taidan lopettaa nyt tän tähän. Kiinalaisittain. Mä oon sekaisin, joo, mä tiedän. Siis se ei pitäkään uutta. Sitten mä ajattelin, että vitsi, olisi ihanaa järjestää pikku joulupileet, mutta katsotaan, jos kaverit innostuu vähän sen ja kattois, missä ne pitäisi ja mitä kaikkea kivaa keksitään. Ja joululahjo, joka on ostanut vielä, ootteks te? Pitäisi ostaa tässä jouluaikana kummilapsille, tytölle sekä pojalle. Mut kun mä en keksi mitään 2-vuotiaalle ja 3-vuotiaalle, auttakaa mua ideoita tonne. Joo. Hyvä, kiitos. Mutta jatketaan seuraavien videoiden parissa. Se on meikkuu.